kaikille! Meikäläinen on X-Kombos. Ja nyt me kuvataan mun serkusta esittelyvideo. Otaksit myös Satun ja Linda PPP. Moi. Aino Vilttu MC. Mitä ihmettä siihen kymppiin? Tervetuloa serverille toivon, että pidät serverissä. Mennään vaikka eka tekkaa survivalit. Se on tämmönen. Mä kirjoitin nää tekstit tähän sinne tervetuloa serverille. Täällä on survival. Tämmönen vaikka katsotaan. Nyt täällä on katsotaan Kit PvP. Se on pakkeuks vaikka. Tämmönen faktioni. Ja nyt menee parkouri vaikka. Parkouri on tällainen, että täällä voitte mennä hard parkour, noob parkour. Jos olette huomioon mikä noob parkour, sitten se haluatte, jos olette ihan Mä noob parkour. Menkää tähän helppoon parkouriin, jossa olette ihan parempia kuin noobit ja helppo. Jos olette aika hyviä, niin menkää normaaliin. Jos te olette oikeasti hyviä ja menkää tähän vaikeaan. Sitten mennään vaikka Kit PvP. Eli mä rakensin tämän Kit PvP ja videoissa varmaan tässä, että Mä menen normaali parkouriin.